Mä oon Sikke. Ja mä oon Niilo. Ja sä kuuntelet Lähiö-podcastia. Seuraavan 8 jakson aikana me tullaan selvittää, onko Vantaa todella maineensa veroinen ja mitkä on kiinnostavimmat ilmiöt ja tyypit Vantaalla just nyt. Me tullaan käymään Vantaan eri lähiöissä ja juttelemaan meidän mielenkiintoisten vieraiden kanssa esimerkiksi heidän Vantaa-identiteetistä. Me tullaan juttelemaan katutaiteesta, siitä onko nuorilla mahdollisuus vaikuttaa, ja me päästään myös kuulemaan, millaista on ollut elää ja kasvaa Vantaan Korsossa. Onko Korso todella pahanmaineensa veroinen vai liplattaako Ankkalammen vesissä rakkauden virta? Hyvät matkustajat, bästa passagerare. Tervetuloa kuuntelemaan Vantaan kaupunginmuseon Lähiö-podcastia. Seuraavana vuorossa Missä oot duunis? Ina Mikkolan vinkit työnhakuun. Musta jotenkin tuntuu, että nuoriin välillä suhtaudutaan siis just tosi vähättelevästi iän vuoksi. Ja mun mielestä me voitaisiin nyt tässä yhteisymmärryksessä todeta, että ikä ei ole tae ammattitaidosta kumpaankaan suuntaan. Juuri näin. Mä oon tavannut siis parikymppisiä ihmisiä, jotka on todella ammattitaitoisia siinä työssä, mitä ne tekee. Ja sitten taas vaikka 60-vuotiaita kohta eläkkeelle jääviä, ketkä ei välttämättä niin klaaraa sitä juttua. Puhutaan työstä ja nuorten asemasta työelämässä meidän tämän jakson vieraan kanssa. Hän on siis toimittaja Ina Mikkola, joka saattaa olla sulle tuttu esimerkiksi Runkkarin käsikirjakirjasta tai Ylen tilipäiväohjelmasta, jossa siis Ina pureutuu työelämän epäkohtiin ja työaiheisiin teemoihin. Ja päästään näistä äskeisistäkin teemoista Inan kanssa siis kohta puhumaan. Lähiö-podcastin haastattelussa toimittaja, kirjailija, ohjaaja, you name it, Ina Mikkola. Tervetuloa. Kiitos. Hei, miten sulla Ina menee? No ihan hyvin menee. Aika monenlaista projektia käynnissä, että tavallaan aivot on aina vähän tuolla ja monessa paikkaa, mutta hyvä olla tekemistä, kun pitää lähinnä olla himassa kekkiä. Niin. Pysyy virkeänä. Niin. Hei Ina, sä oot tosiaan kotoisin Vantaalta siksi täällä tänään ja viettänyt lapsuuttasi täällä. Mitkä paikat on ollut sulle semmoisia tavallaan niin kuin merkityksellisiä paikkoja? No kyllä se merkityksellisyys on tullut aika paljon tietenkin niistä paikoista, missä on eniten viettänyt aikaa luonnollisesti. Mä kävin Kuusikon ala-asteen, jolloin se Kuusikon alue ja sitten erityisesti se koulumatka. Eli siitä mä asuin tuolla niin kuin Hakkilan puolella, siinä on Maarinkunnassa lähellä, niin se koulumatka, siksi että mä tykkäsin tosi paljon leikkiä jossain aina purossa tai purolla, mitä se edes sanoo, niin tavallaan se on yllättävän tärkeä. Ja sitten mä kävin ton Tikkurilan yläasteen, niin se tietenkin, mutta sitä kouluahan ei enää ole, että se lakkautettiin silloin sitten sen jälkeen, kun mä lähdin sieltä ja siitä syystä tietenkin, no ei. Mutta sitten siinä vieressä oli Tikkurilan kirjasto, niin sitten siellä tuli käytyä aina niin kuin välitunnilla ja koulun jälkeen. Ja sitten siellä oli myös semmoinen joku mediapaja, mikäli mä en tiedä, oliko se mä en oikeasti enää edes tiedä, että mihin se niin liittyy, että liittyykö siihen kirjastoon vai johonkin muuhun toimintaan, mutta mä siellä editoin niin kuin videoita ja se oli mun semmoinen eka paikka, missä mä harjoittelemaan niin kuin leikkaamista, eli se on ollut mulle tosi oikeasti tärkeää, että mä siellä sain vähän niin kuin tehdä mun elokuvia ja sitten sitten tietenkin siitä ihan kodin läheltä niin tosi tärkeä paikka oli tämmöinen niin kuin kallio, mikä oli siinä meidän himan niin kuin vieressä ja sieltä näkyy siis koko Vantaa ja koko Helsinki tyyppisesti. Tai siis että tosi iso näkymä ja esimerkiksi vaikka kun uutena vuotena on raketteja ja näin, niin sieltä niitä paukuteltiin ja katseltiin, mutta se oli mulle tärkeä siksi, että mä menin sinne aina pohdiskelemaan, että jos mulla oli jotenkin paha paikka elämässä tai surullista tai näin, niin mä menin sinne erityisesti silloin. Ja mä myös kiipesin sitä kallioa. Eli mä niinku siinä vähän silleen ekstreme-urheilua harrastin. Kalliokiipeily, joo, niin kyllä. sanotusti. Mutta kuten tässä vain muutama mainitakseni, että kyllä sieltä aika moni niinku tärkeitä paikkoja löytyy. Jaa. Sä oot nyt jo pidempään asunut Helsingissä, mutta minkälainen suhde sulla on Vantaaseen tällä hetkellä? No kyllä jos ajattelee sellaista niinku identiteettiä, niin kyllä se musta vähän silti ehkä falski tuntuisi sanoa, että vaikka mä koen tavallaan silti olevani tosi helsinkiläinen, niin kyllä mä myös olen vantaalainen. Eli ehkä pääkaupunkiseutulainen on parempi identiteetti, se on niin kuin oikeampi. Että kyllä silloin on ehdottomasti ollut mun identiteetille väliä, että mä oon syntynyt Vantaalla enkä Helsingissä. Ja just ollut niissä tietyissä kouluissa ja tietyissä kuvioissa. Että kyllä se myös huomasi aika paljon siitä, että sitten kun meni lukioon
Helsinkiin. Että siinä mulla tuli se vaihto tavallaan, että vaikka mä vielä asuin Vantaalla, niin mä kävin jo lukioon Helsingissä ja sitten aloin myös huomaa niin kun, sitä, että mitä se tarkoittaa, kun on lukiossa, jossa on ympäri Suomen ihmisiä, koska mä olin siis Kallio Ilmastotaidon lukiossa, joka on just semmoinen vähän erikoisempi lukio, että siellä nimenomaan on oikeasti ympäri Suomen ihmisiä, helsinkiläisiä ja sitten kaikkialta, niin sitten siinä myös sitten ehkä ihmiset laajemminkin pohti sitä, että mitä se tarkoittaa se, että mistä on kotoisin. Kyllä. No esimerkiksi toi Kallio saattaa olla semmoinen sun uran kannalta aika tärkeä paikka, mutta miten ne niin kuin Vantaan ympäristön paikat ja asiat on vaikuttanut sun niin kuin uravalintaan jollain tavalla? No mä en ehkä lapsena tai sinä aikana, kun mä vielä asuin Vantaalla ja olin, niin en mä silloin ehkä just ihan nuorena miettinyt edes, että mitä mä haluan tehdä vaikka. Tai että ei se silleen ollut niin vahvasti. Mutta sitten toisaalta esimerkiksi se, että kun mä kuitenkin etenkin yläasteella aloin niin kuin just innostua siitä, että mä haluan tehdä niin kuin elokuvia. Että mä tein niitä tosi paljon ja mä tein siis niin kuin lännen elokuvia ja jotain niin kaikkea tällaisia randomeja. Ja tein action-animaatioleffaa, niin se, että esimerkiksi siellä oli kuitenkin mahdollisuus vaikka just harjoitella sitä leikkaamista ja kuvaamista ja mä sain sieltä meidän koululta tällaisen VHS-kameran ja näin. Niin kyllä sillä on tavallaan ollut merkitys. Ja sitten tämä on vähän läppäjuttu, koska mä en periaatteessa koskaan ole haaveillut olevani kirjailija, mutta mä kuitenkin tein tällaista niin kuin noita kirjaa yläasteella. Mä en muista, että teekö mä sitä jo ala-asteellakin, mutta mä käytin sitä Tikkurilan kirjastoa mun research-paikkana. Eli mä lainasin sieltä ihan super paljon kirjoja ja tein niin kuin sellaista kuratointia siihen mun omaan noita kirjaan. Eli mä lainasin sieltä erilaisia vaikka astrologiaa tai jotain ennustamista käsitteleviä kirjoja ja sitten poimin sieltä niin kuin jotain, mitä mä sitten hyödynsin siinä mun omassa noita kirjateoksessani, joka mulle edelleen löytyy, mutta se kirja on jäänyt kyllä kesken. Mutta niin se on hauska sinänsä, että en mä sitten ajatellut, että musta mikään kirjailija koskaan tulee, mutta kuitenkin Vantaa aikoina niin kirjaa jo väsäsin. Joo, mutta kyllä se totta kai sitten enemmän niin kuin se ammatilliset intohimot alkoi kasvaa sitten niin kuin lukioaikana enemmän ja näin. Mutta tosiaan kyllä mä silloinkin siis Vantaalla asuin, mutta sitten täytyy kyllä sanoa, että ei siinä enää vaiheessa niin kuin Vantaa ollut niin merkityksellinen siinä, että sitten se oli enemmän niin kuin vaikka Helsingin kaupungin nuorisoasainkeskuksen tämmöinen nuorten äänitoimitus, jossa mä esimerkiksi opettelin niin kuin kaikkea toimittamiseen liittyen ja näin, mutta kyllä se pohja tietenkin sieltä Vantaalta on rakentunut ehdottomasti. Joo. Jos sä ajattelet, niin kuin mainitsit tuossa, että olet käynyt Tikkurilla yläasteen ja Vantaalla niin kuin koulut, niin millainen rooli koululla ja opiskelulla on silloin aikoinaan ollut sun elämässä? No mä oon ollut aika semmoinen niin sanottu klassinen hikkeopiskelija, eli hyvin tunnollinen, että aina ajoissa koulussa ja jos joskus meinasin myöhästyä, niin se tuntui hirveältä minusta ja niin harvoin kävi ja jos se oli, niin se oli yli 30 sekuntia myöhässä. Nykyään 15 minuuttia. Mutta siis se, että joo, ehdottomasti mä olin semmoinen hikkeopiskelija ja aina halusin saada 10. Se oli mun tavoite. 9 oli jo vähän fail ja 8 oli huono mulle. Aika kovat vaatimukset oli itselle. Ja se Kuusikon koulu oli sinänsä ihan symppis koulu, että se oli aika niin kuin pieni koulu, että siellä ei ollut hirveästi oppilaita eikä kauheasti luokkia, mikä mun mielestä oli ihan kiva, että se oli enemmän semmoinen, voiko sanoa kyläkouluhenkinen, ehkä vähän niin kuin oikea kyläkoulu on vielä pienempi, mutta kuitenkin semmoinen, niin se oli musta kiva ja aika semmoinen niin kuin silleen turvallinen, kiva ympäristö ja sitten kyllä niin kuin varsinkin sitten yläasteella, niin siellä Tikkurilan koulussa, niin tuntuu, että siellä oli joitain tosi mun mielestä kivoja vaikka opettajia ja semmoisia niin kuin aidosti kivoja opettavaisia tunteja ja semmoinen kans mun mielestä niin kuin ihan hyvä ympäristö. Ei mikään niin kuin major, upea, wow, mutta niin kuin semmoinen ihan tavallinen hyvä, sanotaan näin. Mä oon itse siis Lahdesta kotoisin ja mä oon saanut nyt jotenkin Vantaasta siis sellaisen käsityksen, että moni ajattelee, että Vantaalla on tosi yhteisöllinen meininki ja kokee semmoista yhteenkuuluvuuden tunnetta. Niin koiko se silloin, että Vantaalla on yhteisöllinen meininki?
No en mä ehkä tiedä, en mä ehkä tosta saakin tai mitä toi tarkoittaa, koska sitten toisaalta kuitenkin niin kun, se varmaan vähän riippuu, että ehkä niissä pienemmissä kohdissa siellä, mutta sitten toisaalta samaan aikaan mulle ei ole sit jostain osasta Vantaata mitään hajua. Että tavallaan mulle enemmän toi just Itä-Vantaa on tutumpi, mutta se Länsi-Vantaa en mä olisi käynyt. Musta on joku ihan eri mesta. Niin. En mä tiedä, mitä siellä on tyyli. Tai niin kuin, että Vantaakin on kuitenkin niin iso paikka, yhtä lailla kuin Helsinki ja Espoo ja kaikki niin kuin pääkaupunkiseudun nämä mestat, että se, ja niillä kaikilla alueilla on myös oma luonteensa. Että sinänsä niin kuin, en mä usko, että kaikilla myöskään vantaalaisilla on mitenkään samanlainen identiteetti. Ja sitten toisaalta täytyy sanoa myös se, että ja mun mielestä siitä pitää olla niinku rehellinen myös nykyään, että kyllä Vantaallakin on tosi paljon niinku eriarvoisuutta. Et esimerkiksi mun pikkuveli kävi me käytiin sama ala-aste, mutta eri yläasteet ja se mun pikkuvelen yläaste oli HC. Se ei ollut, onneksi mä en joutunut sinne, se ei ollut hyvä koulu. Että tavallaan, että meillä on esimerkiksi ollut aika eri kokemus siitä niin kuin yläasteista ja mä toivon, että nämä on asioita, mitä vaikka Vantaalla fiksataan sit oikeasti niin kuin kuntoon, koska se ei tietenkään ole oikein lapsille, että sä saat niin kuin sen koulun takia tosi eri lähtökohdat elämään. Ja se oli mulle vähän shokki just kuunnella vaikka sit niitä niin kuin mun pikkuveljen niin kuin kokemuksia. Mä olisin, että mitä ihmettä, että voiko koulussa olla tollainen meininki. Meillä on 5 vuotta ikäeroa, niin sitten sekin vielä niin kuin tavallaan vaikutti siihen tietenkin, että me ei oltu samaan aikaan yläasteella voitukaan olla, koska mä olin jo lukiossa ja näin. Mutta siitä on onnekas, että itsellä oli kuitenkin just sitten ihan hyvä kokemus ja ehkä sitten se, mikä tietenkin just kanssa korostuu se, että ei ole vaikka liian isot koulut tai tavallaan liian semmoinen, tai vaikka olisi iso koulu, niin kunhan ei ole liikaa oppilaita vaikka luokissa ja näin, niin se oli mun mielestä ainakin niin kuin. Toki sitten kun mä oon hikkeoppilas, niin mä voisin silloin tietää, että onko se ollut hyvä kokemus niin kuin sellaisille opiskelijoille, vaikka jos opiskelu on niin kuin vaikeampaa, että tavallaan se on sitten niin kuin asia erikseen, mutta mulle se itselle oli ihan niin kuin fine. Lähiö-podcast. No hei, puhutaan sitten itse tämän jakson pihvistä, eli työstä. Mikä on, Ina, sun eka työpaikka, jos mennään way back? Voisiko se olla niin kuin että mä jaoin siis noita lehtiä? Joo. Ehkä se on niin kuin tämmöinen, niin kuin, semmoisia niin kuin mainoslehtiä, että ei varsinaisesti ollut töissä niin kuin ilmeisesti ei millään postilla, vaan jollain tämmöisellä, tiettekö, mainoslafkajutulla. Ja näitä nimenomaan se on ehkä vähän kyseenalainen työ, koska se oli musta vähän sellaista lapsityövoiman käyttöä. Että mä olin aika nuori. Että mä tein sitä mun ystävän Marian kanssa, joka me oltiin siellä samalla ala-asteella ja yläasteella. Ja me yhdessä lajiteltiin ja jaettiin. Ja nimenomaan siinä meidän alueena oli se Maarinkunnas ja vähän vielä sieltä pidemmälle. Siinä oli aika paljon niitä taloja ja näin. Palkka oli ihan todella paska. Se oli todella huono. Se oli niin kämy, että ei. Mä muistan silloin jo, että tämä ei tunnu hirveän oikeudenmukaiselta, mutta kuitenkin teimme sitä työtä ja näinikkäästi ja jotain pikkua taskuraha tuli, mutta mähän olin siis tosi yrittäjähenkinen. Eli mä tein omia bisneksiä. Ja niistä tienasi paljon paremmin kuin tästä jakeluduunista. Eli mun yksi business oli muun muassa joulun aikaan semmoinen, että mä tein sellaisia joulutonttuja, missä oli niinku käpy ja semmoinen pallero ja sitten sillä oli hattu näin ja sitten oli pieni tonttu, iso tonttu. Pieni tonttu oli 1 € ja iso tonttu 2 € ja mä myin niitä siinä kotihuudeilla just siinä Hakkila Maarinkunnassa alueella niin ovelta ovelle ja jos semmoinen söpö pikkutytskä tulee myymään joulutonttuja, niin sanotaan, että ne käy kaupaksi. Vaikea kieltäytyä. Eli mun täytyy ehdottomasti sanoa, että mun ekaan työpaikkoihin lukeutuu tämmöinen oma yrittäjätoiminta. Ja tämä oli vain yksi tuote. Näitä oli kausituotteita useampia, että kesäisin oli huiveja ja sitten tällaisia niin kuin pöytäliinan pidikkeitä, ettei pöytäliina lähde lentoon. Joo. Käytännöllisiä. Kyllä, joo. Mutta se lisäsi niin kuin tällaista vähän bisneshenkeä mussa. Huikeeta. Hei, jos ajatellaan nuoria ja työntekoa, niin
Millaisena sä näet nuorten aseman työelämässä nykypäivän? No, tietenkin riippuu tosi paljon, että mistä niin kuin alasta myös puhutaan, että ne alakohtaiset erot on tosi suuria. Ja sitten totta kai varmasti se on, niin kuin riippuu nyt, en mä usko, että semmoinen niin kuin työhön liittyvä epävarmuus on, että ei ole ollut tilannetta välttämättä yhteiskunnissa, että etteikö aina työhön liity vähän jotain epävarmuutta, mutta mä luulen, että ainakin mitä nyt ihan niin kuin ihmisten mietteitä on tutkinut ja tutkimuksia ja kaikkea, niin kyllä se semmoinen epävarmuus valitettavasti on läsnä niin kuin monella. Ja sitten ehkä se, että just, että kuinka paljon vaikka vaatii kouluttautumista ja kaikkea, että sä edes ylipäätään saat jonkun duunin ja kuinka varma se työ sitten on ja mitkä mahdollisuudet siinä on edetä ja onko palkkataso hyvä ja plää. Et siihen totta kai liittyy aika paljon, niin paljon eri kysymyksiä ja uupumus on tietenkin yksi semmoinen, mikä nousee tosi vahvasti, että ihmiset on tosi uupuneita, mikä tietenkin suoraan liittyy työelämään, että jos sä uuput jo vaikka opiskellessa, niin aika nihkeetä sitten siirtyä siitä työelämään ja kokea se todennäköisesti uusiksi tai jotain. Et aika paljon tällaisia kyllä harmillisia seikkoja liittyy, mutta sitten toisaalta onhan varmasti niin kuin maailma nyt, jos koskaan vielä enemmän avoin, paitsi koronan aikana. Mutta silleen, jos miinustetaan korona, niin sinänsä avoin myös sille, että se ei tarkoita, että tarvii työskennellä vaan Suomessa tai vaan suomalaisille tahoille tai vaikka sä olisitkin Suomesta käsin työskentelisit, niin se työ voi olla tavallaan globaali ja näin. Et se on tietenkin yksi asia, mikä tämän uudemman sukupolven erottaa niin kuin aiemmista ihan selkeästi. No me ollaan Siken kanssa työskennelty semmoisissa työyhteisöissä, missä keski-ikä on saattanut olla meitä vähän niin kuin korkeampi. Ja ehkä silleen välillä on saattanut olla sellaista nuoriin jollain tavalla eri tavalla suhtautumista ilmassa semmoisessa yleisessä keskustelussa siellä työpaikoilla. Niin miten tämmöiseen, niin kuin voisiko sanoa vähättelyyn tai eriarvoiseen kohteluun pitäisi niin kuin suhtautua? No tietenkin se on mun mielestä, se on helposti sen ehkä huomaa sellaisissa tilanteissa, että jos joku nuorempi työntekijä ehdottaa vaikka jotain uutta tai jotain näin, niin sitten jotenkin se vastaus saattaa olla vaikka jotain silleen, että no täällä on nyt kuitenkin tätä tehty jo niin kuin jonkun aikaa, niin eiköhän me tiedä, miten tämä tehdään. Tai jotenkin, että kuitenkin kun tätä kokemuksen kautta kun katsoo, että niin kuin saatetaan ehkä tälleen korostaa näin, niin siinähän on niin kuin aina semmoinen vähän hierarkinen fiilis silloin, ja hierarkia ei ole tavoiteltavaa, koska hierarkia on sitä, että nähdään, että joku on jotenkin niin kuin ylempänä kuin toinen. Et sehän on silloin niin kuin aika hankala, jos se asenne on tavallaan tosi siellä syvässä. Mutta sitten kyllä mun mielestä tavallaan yksi jo tärkein asia on se, että jos nuori työntekijä, ja mun mielestä nuoren työntekijän käsite on aika laaja vielä. Se ei tarkoita sitä, että sä oot 18, vaan se tarkoittaa valitettavasti vielä sitä, että sä oot vaikka 35 niin kuin joissain paikoissa. Ja itsekin mä oon nyt 30, niin mä oon silti ollut lähes aina sen nuorimmasta päästä, niin kuin monissa mestoissa myös. Niin kyllä mun mielestä se silti tai se eka tärkeä asia on se, että ettei tavallaan jotenkin alistu koskaan sille, ettei tavallaan myöskään suostu alistumaan sellaiselle kohtelulle. Se on sitten eri asia, miten se näyttää sen, ettei alistu sille kohtelulle. Mutta kyllä mun mielestä se, että näyttää myös tavallaan oman paikkaansa, on tosi tärkeää niin kuin rohkeasti. Että kyllä mä esimerkiksi aika usein, jos on sitten tullut ees rivien välistä jotain sellaista, niin kyllä mä aina sitten sanon, että hei, että on mulki, tai niinku tavallaan, että mulki on kokemusta, että ei tämä niinku, ei ole mikään ikäasia ja mulla on näkemystä. Että tavallaan välillä vaikka sitä kokemusta ei faktuaalisesti niin kuin vuosissa olisi, niin jos sulla on näkemystä ja sä saat sen perustella, niin se on ihan yhtä validia. Ja sitten tavallaan se, että kaikki, mun mielestä ei liity vaan ikään, vaan ihan kaikkea, niin kuin sukupuoleen, taustaan, niin kuin etnisyyteen, ihan mihin tahansa, niin se, että on työyhteisö, jossa on monipuolisesti erilaisia ihmisiä, niin se on aina sen työyhteisön etu, jolloin tavallaan sen kauttakin jokainen voi onneksi hyvällä tavalla perustella sitä paikkaansa. Ja sen voi sanoa ääneen, niin mun mielestä niissä tilanteissa, jos tuntuu, että joku niin kuin vähättelee tai jotenkin näin, koska se on ihan selvää, että sellaiset työpaikat, missä on vaan ihan samasta puusta ja taustoista veistetty ihmisiä, niin sitten ne kaikki ideat ja työkin on sitten hyvin
työn tulos on hyvin yksipuolista ja tälleen. Ja sitten ehkä se, että kyllä mä uskon myös tosi paljon siihen, että jos on semmoinen asenne, ettei niinku halua luoda konflikteja, vaan haluaa ratkaista asioita, niin kyllä mun mielestä sillä pääsee jo niinku aika paljon pitkälle. Se on tosi semmoinen niinku twisti, minkä sä aivoissa väännät niinku tiettyyn suuntaan, joka on myös sellainen mun mielestä aika hyvä siinä vaiheessa, jos eka tuntuu vähän silleen vaikka vihaselta itseltä, että ei et ärsyttävää, että on nyt mua kohdellaan vaikka oikeasti tosi väärin, niin sun eka tunnehan on silloin viha, ja siinä on helppo myös reagoida sitten takaisin tosi aggressiivisesti. Mutta sitten kun tavallaan muistaa ehkä Michelle Obaman sanat, että when they go low, we go high. Eli suomeksi tavallaan se, että ei alennuta samalle tasolle, niin mun mielestä se tavallaan pätee mun mielestä ihan hyvin työpaikoilla ja niin kuin työelämässäkin. Lähiöpodcastin Äänigallup-osiossa sukelletaan vantaalaisten äänten maailmaan. Kuulet siis äänen, joka liittyy jollain tapaa Vantaan lähiöihin, ja tehtävänä on arvata, mistä ääni on peräisin. Myös jaksojen vieraat pääsevät osallistumaan tähän aivonystyröitä kutkuttavaan kisaan. Tässä tämän jakson ääni. No, sä oot Ina tehnyt Tilipäivä-nimistä ohjelmaa, joka tarttuu työelämän, voisiko sanoa, tabuihin ja tällaisiin aiheisiin, mistä ei ehkä vielä tarpeeksi puhuta. Niin mitkä on semmoisia aiheita, mitä työelämässä ei ole vielä saavutettu keskustelussa? No aika mun mielestä suuri semmoinen niin kuin taso on ylipäätään se, että oli työpaikalla minkä tahansallainen niin kuin ongelma tai haaste, joka on vaikka jotenkin rakenteellinen, niin sitten se, että, ja tämä on yleensä mun ihan kaikilla työpaikoilla, niin tuntuu, että ihmisten on tosi vaikea tuoda ne ongelmakohdat esiin. Ja se on siis tietenkin tosi ymmärrettävää, koska sitten aina kaikilla on se pelko persiissä, että jos minä nyt tuon asian esiin, niin olenko vaikea ihminen ja saanko tyyliin potkut pahimmassa tapauksessa. Niin se on siis ymmärrettävää. Mutta se on mun mielestä tavallaan lopulta se suurin tabu, että meillä on sellainen kulttuuri, että ihmisiä pelottaa ottaa ongelmat esiin. Ja silloinhan se ongelma voi olla periaatteessa mikä vaan, mutta toi on se niinku yleisongelma. Ja tämän niinku huomaan monista vaikka viesteistä, mitä mulle tulee ja näin. Että kun ihmiset avautuu vaikka huonoista työoloista, tai sitten toisaalta vaikka just siitä, että on sellaiset työolot, mitkä uuvuttaa ihmiset, niin siitä ei tavallaan uskalleta sanoa, että saatetaan uskaltaa jopa sanoa se, että on uupunut, mutta sitten se, että okei, voisiko tälle tehdä kenties jotain, niin sitten se on jo niin kuin vaikeampi asia. Mutta sitten totta kai meillä on tällaisia ihan laajoja yhteiskunnallisia asioita kuin vaikka joku seksuaalinen häirintä, mikä on myös ihan yhtä lailla työpaikoilla ja etenkin vaikka palveluammateissa niin kuin ihan jotenkin niin kuin karulla tasolla. Ja sillä tasolla, että vaikka joku kansainvälinen Me Too-liike ei ole valitettavasti positiivisesti vaikuttanut Suomessa palvelualoilla siihen, että tätä häirintää ei olisi ja siellä ei ole tehty tarpeeksi toimenpiteitä sille. Niin tämä on ehdottomasti asia, mistä just pitää puhua niin kauan, että se niin kuin muuttuu. Ja mun mielestä tosi hieno esimerkki vaikka tuossa Tilipäivä niin kuin nimenomaan TV-ohjelman kautta oli se, että kun yksi tämmöinen portsari Endia kertoi niin kuin hänen työnsä puolesta kohdistuvasta häirinnästä, niin miten hän sai myös niin kuin vaikka joiltain ihmisiltä, jotka on häirinnyt häntä, niin siis anteeksi pyyntöjä. Eli tavallaan se, että he oikeasti tajus, että he on nyt käyttäytynyt väärin, mikä on musta hienoa. Sitten se, että hänen työpaikat, koska hän on myös useissa eri baareissa, niin ne otti sen asian vakavasti ja päätti niin kuin luoda tavallaan sen ensinnäkin häirintävapaan asenteeseen, mutta myös toimenpiteet, että hei ettei näin sitten tapahdu. Niin mun mielestä toi esimerkki on äärimmäisen kannustava siinä, että kun edes joku puhuu, niin yleensä sitten muutkin alkaa puhumaan. Ja ihmiset sitten pystyy tajuamaan myös, jos se on ihmiskohtaista, että jotkut on käyttäytynyt väärin tai jotain, niin he pystyy tietämään sen. Ja sitten me voidaan tehdä toimenpiteitä, että näin ei jatkossa enää tapahdu. Ja sen takia niin kun juuri kaikista on tärkeää puhua, koska yksinkertaisesti mikään ei muutu, jos mistä ei puhuta. Mutta näitä kyllä niin kuin piisaa tosi moneen niin kuin junaan ehdottomasti näitä haasteita, mutta kyllä mä just sanoisin, että se ehdottomasti suurin kipupiste on se, että oli se ongelma mikä tahansa, niin se, ettei siitä uskalla jostain syystä puhua. Lähiöpodcast. Mitkä olisi sun semmoiset niin kuin 3 vinkkiä työnhakuun nuorille ihmisille? No ehdottomasti
semmoinen todella niin kuin suuri oma-aloitteisuus siis siinä, että ei jää tavallaan vaan ajattelee sitä, että hei, tuolla on nyt paikka avoinna, laitanpa hakemuksen, vaan myös se, että soita perään, soita sinne tavallaan mestaan. Ja älä tyydy vaan niihin just paikkoihin, mitä on haussa, vaan sä voit vaan ottaa yhteyttä johonkin paikkaan ja kysyä, että olisiko teillä kuitenkin tarvetta ja minä olisin hyvä ja haluan tulla. Eli todella niin kuin suuri oma-aloitteisuus on mun mielestä ehdottomasti niin kuin ensimmäinen asia, millä voi päästä todella pitkälle. Ihan klassinen, että ei sinua kukaan tule sieltä kotoa hakemaan. Että niin kuin oma-aloitteisesti. Ja sitten se, että tietenkin nuorena kannattaa myös kokeilla asioita. Että voi olla joku ajatus siitä, että mihin haluaa ja se on tosi hyvä. Mutta sitten kannattaa kuitenkin mun mielestä olla vielä avoin tosi monille eri vaihtoehtoille. Koska sitten voi ollakin niin, että kun sä kokeilet jotain, mistä sä et ajatellut tykkääväsi, niin sitten se saattaakin olla itse asiassa se, mistä sä tykkäät enemmän kuin se, mitä sä alun perin kelasit. Eli ehdottomasti myös avoimesti hakea useita erilaisia paikkoja. Ja myös ihan siksi, että hakijoita on niin paljon, että jos haluaa pelata varman päälle ja saada edes jotakin, niin sitten on hyvä niin kuin oikeasti hakea moneen paikkaan. Toki mä en halua kannustaa ketään tekemään niin kuin jotain sellaista oikeasti työtä, mistä sä niin kuin vihaat, koska siitä voi jäädä myös tosi huono kokemus niin kuin työelämästä ylipäätään. Mutta se on eri asia mun mielestä kuin taas tämä niin kuin avoimesti suhtautuminen. Ja sitten semmoinen ehkä siinä itse työn hakemisessa muutenkin sit se, että aina miettii, että mitä erityislaatuista sinussa on annettavana juuri sille yritykselle, lafkalle, taholle, järjestölle, whatever, mihin sä oot niinku hakemassa. Et jotenkin kaikki voi sanoa sellaisia aika latteitakin asioita, että olen ahkera ja oma-aloitteen ja tulen toimeen ihmisten kanssa. Mutta kun sulla on 100 hakemusta, jos kaikissa lukee noin, niin sä et pysty niinku erottaa sieltä, että niitä ihmisiä. Ja valitettavasti moni heivaakin puolet hakemuksista vaan roskiin suoraan eikä edes lue niitä. Joten ehdottomasti kandee miettiä, että miten sä saat sen sun aidosti sen persoonan esiin. Ja sen takia mä suosittelen myös kirjoittaa mieluummin vaikka tosi konkretian kautta asioita. Että miten se näkyy, että sä olet oma-aloitteinen. Kerro esimerkki siitä. Miten se näkyy, että sä oot hyvä ihmisten kanssa. Kerro esimerkki siitä. Niin silloin siitä saa paljon paremmin otteen siitä sun niinku persoonasta ja kyvyistä. Eli kirjoita konkreettinen työhakemus ja kerro haastattelussa konkreettisten esimerkkien kautta. Kun mä itse kirjoitin työhakemuksen about parikymppisenä tällaiseen Hullujuttu-nimiseen asiaohjelmaan, mikä oli mun unelmatyöpaikka, niin mä nimenomaan tein näin, että mä kirjoitin tosi konkreettisten esimerkkien kautta. Ja se sanoi se tyyppi, hän otti siis 5 hakijaa haastatteluun ja sanoi, että just tämä erotti sen mun työhakemuksen tosi monista. Että tästä sai heti otteen siitä, mitä sä oot tehnyt ja miten sä asiat teet. Ja siksi sä pääsit tänne haastatteluun, jolloin mä ehdottomasti suosittelen ihan tämän kokemuksenkin kautta mutta se on myös ihan loogista niin kuin ajatella näin. Joo. Tosi arvokkaita ja hyviä pointteja. Moni ottaa varmasti vinkistä vaarin niin sanotusti. Hei, meillä on tähän loppuun tällainen leikkimielinen Lähiöpodin äänivisa. Eli homma menee sillä tavalla, että me soitetaan sulle kohta tuolta pieni ääniklippi, joka liittyy jollain tavalla Vantaaseen ja Vantaan lähiöihin. Se on jostain päin sieltä ponnistava ääni ja sun täytyy siis arvata, että mistä tämä ääni on peräisin. Tämä on hyvin jännittävää. Siinä oli ääni. Okei. Lyhyt ja ytimekäs. Okei, siis apua. Tuo voi olla niin monta asiaa. Niin, sepä. Tulee mieleen sairaalat, tulee mieleen joku matkakortin lukija, tulee mieleen jotkut kaupat tai jotain niin kuin, toisaalta taas se kirjasto tulee mieleen, joku kirjaston lainausjuttu. Mä vastaan kirjasto. Sehän oli aivan täysin oikea vastaus. Yes! Voittaja on siis löytynyt. Voit täältä nyt sitten voittajana poistua studiosta. Mutta hei, tärkeä kysymys. Oliko se Tikkurilan kirjasto vai joku muu kirjasto? Se oli Hakunilan kirjasto. No niin, aivan. Niissä on varmaan tosi paljon eroa. Kyllä. Hei, kiitos tuhannesti haastattelusta Ina Mikkola. Kiitos. Sä kuuntelit Lähiö-podcastia. Käy ottaa haltuun Vantaan kaupunginmuseo Instagramista, niin pysyt perillä tulevista jaksoista. Moikka!